Tervetuloa takaisin Aatamiin ja Eevaan. Nyt vuoron saavat Satu Silvo ja Reidal Palmgren. Satu Silvo on hurmannut suomalaisia 70-luvulta saakka. Vuosi sitten näyttelijä tärmeni kihloihin teatterimaailmassa vaikuttavan kirjailija Reidal Palmgrenin kanssa. Hello, hello. Hello. Mahtavaa, kun olette paikalla. Siis ihan mieletöntä nähdä, että olette karismaattisen näköinen pariskunta ja Satu Silvo, salainen rakkauteni kohde, näytit niin upealta, kun tulit tuolta alas. Ihan totta. Kyllä. Ja mahtavaa. Ensimmäisenä kiinnitin myös huomiota tietenkin kokonaishapitukseen, mutta sulla on aivan äärettömän upeat saappaat ja ihan mielettömän kaunilla kiilolla varustetut sukkahousut. Hei, minä en pidä sukkahousuja. No mitkä sanoisit tänne? Hei. Oho. Oho. Hei, huomaa, mä saan olla paikalla, kun otetaan pois. Että unelmoi vaan. Ei huono huomio, totta vie. Te näytätte tosi onnellisilta. Ja Satu, sä oot joskus sanonut, että sä ymmärrät Reidaria paremmin kuin kukaan toinen. En minä ole sanonut, hän on mä sanonut. Mä oon varmaan sanonut niin, mutta se on ihan totta. Se pitää paikkaansa. Onko se jotain telepaattista tietää. Yhteyttä vai? Joskus tuntuu, että on. Joo. Se on ihan hämmästyttävää, että me huomaan ajattelevamme täsmälleen samaa asiaa samalla hetkellä. Ja puuvamme samoja asioita, niinhän se käy. No nythän te jatkoitte just tätä samaa lausetta niin, ihan sulavasti. Tai sitten joku voi sanoa, että Satu vie muuta sanat suusta, mutta tämä on niin, kauniimpi tapa sanoa. Tästä teidän telepaattisesta yhteydestä, niin tästä on pelkkää hyötyä kilpailussa. Käydään katsomassa pieni insertti teidän elämästänne. Ensimmäisen kerran mä oikeastaan tutustuin Satuun. Me ruvettiin tekemään yhteistä juttua. Lukuharjoitukset oli täällä Helsingissä. Niin kun Satu tuli sinne myöhässä, kauhealla ryminällä ja kännykkään puhuen. Valtavasti koruja ja se oli auton avaimet ja kännykkä ja käsilaukku ja jotain pikkuesineitä. Tavallaan tulin kaikki ne myöhässä. Kaikki ne kimpsuneni, kampsuneni. Niin, katsoin vaan, että ai, hänkin on mukana. Et se ensivaikutelma oli kyllä semmoinen, että oho, mikäs tuli huoneeseen. Reidar on ihana niin monella tavalla. Satuhan on ihana lukemattomilla eri tavoilla. Mä olen, että ei tarvitse kun katsoa häntä, niin sen näkee. Tavallaan niin kuin semmoinen haavoittuvuus ja herkkyys, samalla kuin se huumori ja hulluus, että ne kaikki yhdistyy ja ne on jotenkin aika lailla samanlaisia peilejä. Kyllä siis välillä huomaa just sen, että miksi mun kaksi poikaa ne ovat läsnä ja mä murjasin jonkun puujalkavitsin, niin mun pojat ei hymähdäkään, mutta Satu aina, joka nauraa. Ja siis silleen, että hän on mun paras yleisö, niin kukaan muu ei jaksa mun huonoille vitseille nauraa kuin Satu. Ihanaa, että on edes yksi. Joo. Mä en muistanut, että mä sanoin noin. No. Mutta siinä oltiin Helsingin kaupungin teatterin kulmilla. Minkälaista teidän todellinen elämä on? Onko se yhtä teatteria? Kyllä, aika aamu alkaa yleensä aika Reidari joko hirveän hyvillä tai tosi huonoilla vitseillä. Mutta vitsillä kuitenkin. Vitsillä ja sitten teatteri tarkoittaa sitä, että kierretään jopa teatteria yhdessä tällä hetkellä. Niin, kertokaa vähän. Teillä on nyt joku juttu meneillään kiertueella. Joo, siis siitä. Meillä on esitys kahden hengen näytelmä, jonka Pasi Lampela kirjoitti ja antoi sitten kihlajaislahjaksi meille. Ja Antti Majalahti. Majanlahti ohjasi sen. Vain Bocelli puuttuu. Joo. Kaksi tarjoilijaa kohtaavat ensimmäistä kertaa ravintolan takahuoneessa. Ja rakastuvat. Ja rakastuvat. Vai ja miten siinä sitten käy. Kyllä. Mutta nyt katsotaan, minkälainen show syntyy, kun lähdetään kyselemään tältä upealta parilta parisuhteeseen liittyviä kysymyksiä. Ja nyt sitten ensimmäinen kysymys onkin, että kumpi menee tuonne sukkulaan? Kumpi vikisee? Toi näyttää niin kuin mikroaaltouunilta. Tässä mä menen ensin. Sukkula Veenukseen. Käy testaamassa, Reidal. Minkälaiset löylyt siellä on? Ja tyyli ennen kaikkea, eikö niin? Ai kauheeta. Ai. Sopii erinomaisesti tähän asuun. Vain Bocelli puuttuu. Hän ei kuule, niin me voidaan ehdottomasti. Se teeskentelee. Niin hän on näyttelijä. Joo. Nyt alkaa kysymys. Kun tapasitte, sinä olet Maria Magdalena ja Reidar Jeesus. Kyse oli siis näytelmästä. Jos Raamatun henkilöistä siirrytään maallisiin vaikuttajiin, ketä seuraavista Reidar mielestäsi näyttelisi parhaiten? Paavo Lipposta, Sauli Niinistöä vai Paavo Väyrystä? Sauli Niinistö. Se tuli kuin hyllyltä. Joo. Se on paras tulla hyllyltä. Seuraava kysymys kuuluu näin, että molemmat tekevät teidän taloudessa kotitöitä. On kuitenkin yksi kotityö, jossa Reidarin mielestä hänen minäkuvansa miehenä horjuu. Joo, kyllä. Niin mikä tuo askare on? Hän ei silitä. Hänellä ei ollut silitysrautaa, kun mä tulin siihen taloon. Okei. Mutta kaikkea hän tekee muuta, mutta
Ei ollut silitysrautaa eikä lautaa. Onko hän kovin tarkka kuitenkin sit siitä, että miltä hänen paitansa tai puseronsa näyttää? Ei. Hän on tämmönen luontoihminen. No mut Satu, tässä on nyt kysymys jälleen. Täytät ensi vuonna pyöreitä vuosia. Mitä haluaisit Reidarilta lahjaksi? Korun, esimerkiksi sormuksen, sukellusmatkan Balille, pitkän viikonlopun Savonlinnaan samoihin maisemiin, joissa tapasitte ensimmäisen kerran. Sukellusmatka. Balille. No me oltiin siellä, mutta kyllä mennään uudestaan. Kävittekö sä sukeltamassa siellä? Käytiin. Meistä tuli siellä open water divereita. Se oli aika pelottavaa. Joo, niin siellä on kovat virtaukset. Joo, ai jaa. Silloin ei sä et huomannut. Se meni pään sisällä virtas koko ajan. Sä vaan jotenkin liikut. Mun ei tarvinnut liikuttaa itseäni. Joo, se oli ainut, kun nousi pintaan, niin jotenkin rinnat painaa, niin yhtäkkiä siellä veti jo, opas veti alas, niin kuin alas, että 3 minuuttia pitää. Ne ei kertonut, että silleen kun tulee siihen, kun siinä pitää niin kuin, että tasata näitä, niin rauha lähti nousemaan, ja niin mutta se johtuu siitä, että pontonit nostaa ylös. Ihan järkyttävää. Mutta sulla on hyvin kauniit pontonit, että... No hei, oot sinä hiljaa. No olen. Joten nyt mä luulen, että on paras ottaa Reidar mukaan leikkiä. Hyvä Reidar. I was made for loving you, baby. Wow. Mä sanoin, että sulla oli kuuntelu. Mä ajattelin, että sä näyttelet kuuntelemista, mutta sä olit ihan selvästi. Ei, kyllä ihan todellakaan. Jos mä sanon, nyt se kuuntelee noin just. Ai. No niin, ja nyt lopetatte sen läppimisen hetkeksi, no niin. Nimittäin. Ei minkäänlaisia vinkkejä. Sä laitatteko selät vastakkain, eli ettei se Reidarin rikkinäinen nappi näy tänne. Ja sitten, jos säkin laitat vähän pontoonia tonne päin, niin ei sitten häiritse luontoa. Täällä on tämmönen meininki ollut, kun mä olin heti, kun selkänsä kääntää. Mä oon todella pahoillani. Mä oon pahoillani, mutta tämähän on työsuhde häirintää. Miten mä voin olla puhumatta niistä? Siis nyt Reidar, niin säädäksesi pisteitä, tai jotta saatte pisteitä, niin sun täytyy vastata samalla tavalla kuin mieti. Satu äsken. No niin. Joo, miettiminen ei ole kiellettyä. Ole Laiko. Hyvä. No niin. Molemmat tekevät teidän taloudessa kotitöitä. Mä luen sen takia, että mä en sitten ole häirikykkö. On kuitenkin yksi kotityö, jossa Reidarin mielestä hänen minäkuvansa miehenä horjuu. Mikä tuo askare on? Eli Reidar, mikä kotiaskare horjuttaa sinun minäkuvaasi? Niin, että et suosu tekemään sitä. Silittäminen. Se on jotenkin naishommaa kuitenkin. Hienoa, se oli oikein. Sieltä tulee yksi piste. Mahtavaa. Satu täyttää ensi vuonna pyöreitä vuosia. Niin. Mitä hän voisi haluta sinulta lahjaksi? Korun, esimerkiksi sormuksen, sukellusmatkan Balille vai pitkän viikonlopun Savonlinnaan samoihin maisemiin, joissa te ensi kerran tapasitte? Sukellusmatka Balille me ollaan jo tehty. Savonlinnassakin on jo käyty ja sormuskin on vaihdettu. Näistä kolmesta... Sukellusmatka Balille. Siitä piste. Nyt tulee kaikkeista vaikea. Tää on todella vaikea. Kun tapasitte, sinä olit Maria, Magdalena ja Reidar oli Jeesus. Kyse oli siis näytelmästä, niin jos nyt esittäisit jotain maailmallista hahmoa, eli maallista hahmoa, niin kuka näistä olisit Sadun mielestä parhaiten? Eli ketä seuraavista hahmoista Sadun mielestä näyttelisit parhaiten? Okay. Vaihtoehdot ovat Paavo Lipponen, Sauli Niinistö, vaiko Paavo Väyrynen? Lipponen ei missään tapauksessa, koska mun hahmoni on ihan väärä. Paavo Väyrynen, Sauli Niinistö. Se oli se kolmas piste teille. Onneksi olkoon. 3 pistettä ensimmäisestä osiosta. Ella, olisiko mahdollista pyytää, kun hän on kuitenkin ammattilainen, niin saadaanko pieni niin kuin hahmokalleria, että miten sä tekisit sen? Eli ihan pätkä Sauli Niinistöä. Näin. Joo. Mites Paavo Väyrynen menisi? Todennäköisesti sillä on jotenkin ne valtavat silmät ja se jotenkin... niin kuin sulla on tommos pieni. Niin, ja sitten Paavo Lipponen, niin se on... Ja mitäs Janne Kataja? Aika hyvä. Käydään tässä välissä katkolla. Katsotaan, mitä sen jälkeen tapahtuu. Onko Janne tässä vieressä vielä?
Kynä pohja.